Jaha, terve vaan. Uusi pyykkikone on siinä taustalla. Bosch. Serie 6. Okei, tuolla, serie 6. En muista tarkempaa mallimerkintää, mutta laitan sen tämän videon alle, jos muistan sitten. Torstana, nyt on siis maanantai. Viime torstana myöhään illalla, taisi olla melkein perjantain puolella, tilasin verkkokauppakomista. Tänään jo postisin toi, eli ihan kohtuu viikonloppu välissä ja ihan kohtuu vikkelästi. Niin täytyisi ruveta asentelemaan se paikalle. Vanha kannettiin jo ulos naapuri-isännän kanssa ja uusi sisälle naapuri-isännän kanssa. Kytkeistä tuossa. Käyttökunto. Pyykkikoneessa taitaa olla melko lailla kaikissa tämmöisiä kuljetustukia, jotka täytyy poistaa. Tässäkin on neljä pulttia löytyy täältä, niin täytyy heivaa ne ensin irti. Sitten tuolla on semmoiset suojatulpat, mitkä tulee tänne reikiin. Ensin tommonen homma. Nyt on kuljetustuet poistettu ja laitettu sinne nämä mukana tulleet suojaläpykät. Tämä toimipisteeni on erittäin tilava täällä ja työasennot ergonomiset. Hieno homma. Nyt kiinnitään tulovesiletku. Se tulee tuohon kiinni. Toinen pää tulee tuonne kiinni. Eli se seuraavaksi pyöritellään siihen kiinni. Tuloletku on paikallaan ja poistoletkunkin sain sinne kiinnitettyä. Nyt se pitäisi tuo kone siirtää paikalle, oikealle paikalle ja varmaan sitten jalkoja säätää, ettei se kallistele eikä kolisi. Se on melkein niin kuin tehty siihen. Pikkasen tulee tuosta uloomas. Ei ihan seinästi saa kiinni. Hyvä se on. Siinä tuli sitten mukana vielä tämmönen tarra. Ja tuossa on nuo asetukset tuossa, niin saa laittaa ihan suomenkielisen tarran siihen. Lätkäsinpä sen tuohon nyt paikalle. Ohjeessa käskettiin pestä ensin tyhjänä. Eli pestään tyhjänä. Siinä oli jotenkin, että lähtee mahdollisen tehtaan testipesun veet sieltä pois. Tässä ei voi kätisyyttä vaihtaa tässä luukussa. Mulla pyykit aina on tuolla toisella puolella kyllä. Likapyykit kun sitten lappaa ne tätä, niin se on vähän väärinpäin. Mutta toisella sitten kun toista nostelee kuivumaan, niin sitten se on siinä ihan oikeinpäin. Ei tuolla niin väliä tai olla. Mutta sinne käskettiin nyt laittaa se tosiaan ilman pyykkiä tyhjänä. Käskettiin laittaa puuvilla 90 astetta, se on tossa. Ja sitten käskettiin laittaa tuonne vähän pesuaineita. Ja käskettiin laittaa jässä litra vettä ensin tuonne tähän tyhjään pesuun, niin laitetaanpas.
Sitten käskettiin laittaa valkopesujauhetta lokeroon 2. Eli tuonne. Laitetaan nyt vaikka tuon verran. Ei tässä määrästä puhuta. Sitten pitäisi laittaa kone päälle. Tuolta. Hyvin lorisee vesi. Semmonen 2 tuntia 53 minuuttia. Tässä ootella. Tuossa on ohjelmia monenlaisia. Lyhkäisempiä ja pitempiä aikaa voi vähän säätää. Katsellaan. Tälle iltaan ei vielä pyykkiä siihen varmaan. En näe sitten viittin laittaa, koska tämän vetäisi läpi, mutta antaa mennä nyt tuon tyhjäpesu. Näin on sitten tyhjäpesu vetästy läpi. Laitoin sinne nyt jo kylläkin sitten pyyhkeitä vielä pesuun. Saman tien uutta pesua käyntiin. Äänen tasosta voisi sanoa sen verran, että on jonkin verran hiljaisempi kuin se mun vanha. Toki sitten tässä videolla, kun mikki on siinä lähellä ja silleen, niin videolla saattaa kuulostaa vähän isompi ääniseltä, mitä nyt oikeasti onkaan, mutta on hiljaisempi kuin se vanha, mutta ei nyt sillä ole vertailukohtia, kun ei mulla ollut kuin oikeastaan on 2 pyykkikonetta. Niin, en osaa sanoa, onko tämä nyt erityisen hiljainen vai mitä, mutta hiljaisempi kuin se vanha. Ja siihen pesuun, tuohon tyhjäpesuun, ei kyllä mennyt läheskään sitä vajaata 3 tuntia, mitä se näytti. Siinä vihkoisessa sanottiinkin kyllä, että se on semmoinen arvio ajasta, että olisiko se semmoista automatiikkaa, kun siellä ei nyt ollut pyykkiä yhtään, niin se ei sitten käytä siihen niin paljon aikaa. Jos siellä on enemmän pyykkiä, se käyttää sitten vähän enemmän aikaa. Luulisin, olisiko näin. Mutta ei mennyt kyllä läheskään sitä 3, ei varmaan 2 tuntia. Mutta hyvältä vaikuttaa. Tällä mennään. Palaillaan taas. Moro!